No niin, hyvää joulukuun 5. päivää ja ollaan täällä lohkolämmittäjän kimpussa. 5. päivä, se olikin 6. päivä. No, näin sitä sattuu vahinkoja, mutta se olikin 6. päivä. Ei oo 6, ei tänään itsenäisyyspäivä. Ei oo, kun 5. päivä se oli. Katoppa, kun mennään etuajassa, koitetaan kiirehtiä, kun itsenäisyyspäivä on niin mukava päivä, niin koitetaan mennä niin liian nopeasti, mutta se olikin 5. päivä kuitenkin. Ja 5. päivää tässä mennään ja hyvää joulua kaikille täällä moottorin sisällä ollaan melkein. Koitetaan lähteekö täällä lämpö liikkuu, ainakin se sykkii nämä letkut kovin, että katsotaan mitä tapahtuu, että lämpeneekö se tämä moottori vai kylmeneekö se vai mitä se tekee, että kyllä ainakin rupesi lämpeneen tämä ankarasti tämä laite. Kyllä se sytkyttää siinä. Että hyvää joulua kaikille ja parempia vuosia. Moi!